Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And warmly welcome into our Ask Project. Ja sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme. This is Saturday, and on Saturdays we have the day when we concentrate upon the souls of nations. Ja lauantaisinhan me keskittäydymme sitten kansojen sieluun. And today we are having a huge country. We are now taking under our consideration China. Ja nyt on vuorossa tuo suuri maa Kiina. Ja keskittäydymme todellakin nyt tässä Kiinaan. And one of the reasons is of course because of this virus corona. What is very rampant in China at the moment. Ja yksi näistä syistä on tietysti se, että on tuo koronavirus, joka riehuu siellä paraikaa. So now we do not read anything because we have a huge amount of slides to go through. Eli nyt emme lue mitään, koska meillä on todella hurja määrä dioja, että käymme ne läpi. And this country, which is the world's biggest country in the sense of population, over 1.4 billion people. So that's why there are so many things to take into under our eye, which is totally impossibility to do this in kind of short form. But we try to lighten a little bit some aspects of China. Ja koska tuo on maailman suurin valtio väkiluvultaan yli 1,4 miljardia ihmistä, niin sen tähden emme sitten lue yhtään mitään, vaan koitamme jotakin raottaa tällä kerralla. So we go into our meditation.
Ja käännymme kohti mietiskelyä. Breathe white light few times. Hengitä valkoista valoa muutaman hetki. Shift your polarization to the higher astral plane. Kohdista keskittäytymisesi korkeammalle astraalitasolle. A task that is occupying the attention of a very large number of disciples at this time. Tehtävä, joka tällä hetkellä hallitsee hyvin suurta määrää opetuslapsia. And the reason for this is that a very great part of the work of returning of the Christ will affect greatly to astral plane. Ja syy tähän on, että hyvin suuri osa Kristuksen palon työstä vaikuttaa suuresti astraalitasoon. And now shift your polarization to the mental plane where your soul works. Ja nyt kohota keskittäytymisesi mentaalitasolle, missä sielusi tekee työtään. And in your own words, offer yourself to the soul for the coming work. Ja omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi tulevaa työtä varten. Focus on your group. Virittäydy nyt kolmioryhmäsi of your triangles. And also to the group who is now present. Ja ryhmään, joka nyt on läsnä. And with the new group of observers, uuteen maailmanpalvelijoiden ryhmään, network of triangles, global triangles ja kansallisten tai globaaliseen kolmioiden verkostoon. And all the workers of light, kaikkiin valotyöntekijöihin. And the men and women of goodwill, ja hyvän tahdon miehiin ja naisiin. Sounding the Om, with its power, it is clarifying the aura and the atmosphere. Kun lausumme Omin, niin se puhdistaa atmosfääriä ja ympäristöä. Orient yourself to the spiritual triad. Suuntaudu kohti henkistä triadiasi
through an act of the will and the imaginative use of the antakarana, käyttäen kuvitteellisesti antakaranaa. In your own words, offer yourself to the soul for recharging. Ja omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi uudelleen voimistettavaksi. Align with the task of the Christ to bring kingdom of God on earth. Virittäydy Kristuksen tehtävään tuoda Jumalan valtakunta maan päälle. And we say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. The second coming is imminent, and from the lips of all disciples, mystics, aspirants, and all enlightened people in all land, the cry goes up, let light and love and power and death fulfill the purpose of the coming one. Toinen tuleminen on lähellä, ja oppilaiden, mystikkojen, aspiranttien ja kaikkien valastuneiden ihmisten huulilta joka maasta nousee huuto. Tulkoon valo ja rakkaus ja voima ja kuolema täyttämään tulevan tarkoituksen. Those words are a demand, a consecration, a sacrifice, a statement of belief, and a challenge to the avatar who waits in his high place. Nuo sanat ovat vaatimus, pyhittäminen, uhrautuminen, uskon tunnustus ja haaste avataralle. Until the demand is adequate, kunnes tuo vaatimus on riittävä. And the cry clear enough to warrant his descent and his appearance, ja huuto tarpeeksi selvä antamaan aiheen hänen laskeutumiselleen ja ilmestymiselleen. Let us all now focus upon China. Keskittäytykäämme nyt Kiinaan. To this huge country, tähän mielettömän suureen maahan. And its capital city Beijing ja sen pääkaupunkiin Pekingiin. We see the star upon the globe, and there is around that area is Beijing. So population is over
1.4 billion. Ja siis väestömäärä on yli 1,4 miljardia. Languages are Standard Chinese, Uyghur, Tibetan and many others. Mandariinikiina on pääkieli, sitten on Uyghur, Tibetin kieli ja muita. Neighbors, India, naapurit ovat India, Nepal, Bhutan, Myanmar, Laos, Vietnam, Russia, Korea, Pakistan, Mongolia, Kyrgyzstan, Tajikistan, Afghanistan and Kazakhstan, meaning that there are 14 surrounding countries. Eli 14 naapuria. Here we have the flag of China. Ja tässä on Kiinan lippu. Interesting, it has five-pointed star. Sillä on 4 viisisakaraista tähteä. Here we have the emblem of China. And we could look upon these more carefully, but now we do not have time, I'm sorry. Olisi tietysti syytä katsoa noita vähän tarkemmin, mutta nyt meillä ei ole mahdollisuutta. And all of these green countries that you see here, they are the countries that China has the diplomatic relationships. But then the red nations are those to which China does not have, and then there are those few beige colored areas where China has problems and not so friendly relationships. Eli kaikki tuo vihreä on niitä maita, joihin Kiinalla on diplomaattisuhteet. Punaisiin ei, ja nuo beesin väriset ovat sitten puolestaan, joihinka on vähän vihamieliset suhteet. Here we see all kinds of climates that China has. Ja tässä näemme, missä Kiinalla on kaikenlaisia ilmastoja. So there is monsoon areas, the blue ones. There are desert areas, the orange ones. Siniset monsuunialueita, oranssit kuivia alueita. Then there are places, hot and warm summers, with dry weather, with not dry weather, the same way, cold summers and hot summers. So there you see that how so many different kinds of different climates are in China, or China covers. Ja näette, kuinka todella monenlaisia ilmastoja on, mitkä kuuluvat Kiinan alueeseen. Then the motto for China is I indicate the way. Ja tuo motto, minä määrittelen polun tai tien. This is the motto by DK, ja tämä motto tulee DK:n taholta. Soul sign is Taurus. These are which DK has been given. Personality sign is Libra. Soul ray, the first ray. Personality ray, the third ray. Elikkä sielumerkki on härkä, persona vaaka. Sielun säde on ensimmäinen säde ja persoonan säde koko kansalle 3.
I'm sure that you all have been hearing about Terracotta Army, which are coming 210 BCE. Ja tässä tuo kuuluisa Terracotta-armeija, joka tulee ennen Kristuksen syntymää jo parisataa vuotta ennen. But the prehistory is going so far, which could have been measured like 2.2 millions years ago. Eli niin kauaksi kuin 2,2 miljoonaa vuotta sitten on tai merkkejä asumuksista. And there are so many things to be talked about. This is thought to be coming from the 18,000 to 7,000 before the Christ. So like 10,000 years old pottery. Eli noin 10 000 vuotta vanha malja. And there are constantly found new and older ones. Ja jatkuvasti löydetään uusia ja vanhempia. Then just very few from different dynasties. This is from Song Dynasty, from 12th century painting showing everyday life during that time. It was Beijing, the capital then, and you can see that already then it has been very busy. Ja tämä tulee 12 vuosisadalta, joka kertoo jokapäiväisestä elämästä Song-dynastian aikana. And this is ruins of the capital of the late Shang dynasty, 14th century BC. And this dynasties means the succession of people from the same family who play a prominent role in either business or in politics. And so there are so many dynasties that we are not going into them. Kiinassa on niin paljon noita dynastioita, joka on siis perhe tai kiinteä ihmisjoukko, joka pitää tämmöistä johtavaa asemaa joko bisneksessä tai politiikassa. And this is from 19th century when there were again one rebellion, ja tämä tulee 914 vuosisadalta, jolloin taas oli näitä vastustamisia. And this is the whole history of China. Ja tämä on koko Kiinan historiaa. There has been wars and battles, rebellions all the time. Ja Kiinan historia, niin kauan kuin sitä riittää, niin se on täynnä sotia, kaikenlaisia vastustamisia, kaikenlaisia pikkukahakoita. And we may be thinking, is that the first ray soul there affecting? All the time China has been conquering the surrounding areas, and there are some videos which shows about that, how living, when you think about thousands of years, how living it has been the border of China. Ja tuhansia vuosia taaksepäin voimme nähdä, kuinka elävä on tuo Kiinan raja. And there has been rulers after rulers who have been proclaiming their power. Ja voittajat ja hallitsijat toinen toisensa perään ovat sitten vaatineet omaa hallintaoikeuttaan.
So of course with Mongol, China has the very touchy relationship Mongolian kanssa. Kiinalla on tuo hyvin kohtalokas suhde. But 1946 is this photo where Mao Zedong on the left is toasting together with the others after the end of the World War II. Ja tässä Mao Zedong nostaa maljan toisen maailmansodan jälkeen. And then 49 came the moment when the Communist Party and the chairman Mao Zedong proclaimed the establishment of the People's Republic of China. Ja 49 kommunistisen puolueen puhemies Mao Zedong julisti Kiinan kansantasavallan perustamisen. And then there has been wavering relationship with the United States, ja nyt on ollut tuo vaappuva suhde Yhdysvaltoihin. And of course there are these new treaty agreements on the way, ja nyt uusia noita sopimuksia käydään, kauppasopimuksia Kiinan ja Yhdysvaltojen välillä. Here is this modern secretary, general secretary and president Xi Jinping. Ja tämä on siis tämän hetken pääsihteeri ja presidentti Xi Jinping. Here we have some of the images of the party, ruling party, and just make a noticement about this, how would I say, this kind of very powerful looking surroundings and establishment. Me voimme huomioida tuon hyvin suuren tällaisen monumentaalisen tavan, kuten näette tuon paikan, missä kokoontuu sitten puolue. But China is very much related and in the world business nowadays. Nykyään Kiina on erittäin voimallisesti maailmanpolitiikassa mukana. And this is the G2 gathering in Argentina 2018 with the world leaders. Ja vuonna 2018 on tämä kuva G2-kokouksesta. Here you see these 10 biggest and largest cities. Tässä on 10 Kiinan suurinta kaupunkia. And just point yourself where is Beijing. It's this the above, and then Shanghai. I think that is known to all of us, and Hong Kong, which is there on the below, and then you see this Wuhan, the place which is at the world map at the moment, ja tuo Wuhanin paikka, joka on nyt tapetilla. And this problem, one of the problems is overpopulation, ja yksi Kiinan ongelmista on tuo ylikansoittuminen. So there are so many cars, which is then all the time affecting and the industry affecting the air, ja joka paikasta tulee kaasuja ilmaan, ja ilma on todella huonoa. And this you will see some of the architecture from China, ja nyt näemme muutamia arkkitehtuurisia paikkoja. And just look about this
the image of power or the this kind of monumental way of built, tämmöinen monumentaalinen tapa rakentaa. And I think it is really coming from the first rate soul of China, ja uskoisin, että se tulee ensimmäisen puolelta Kiinassa. And this is the People's Bank in Beijing. Ja tämä on Beijingissä oleva kansanpankki. And then look at these towers. That is very typical. Of course there is not space, so you have to build upwards, but then the power, this kind of vertical image in these big cities, ja tuo tommonen vertikaalinen kuva näissä kaupungeissa. This is Shanghai, which is the World Financial Center, joka on sitten taas tuon maailman tämmöinen rahakeskus Shanghai. And here too we see Shanghai and these towers. And this is the third biggest city, Guangzhou. Kolmanneksi suurin kaupunki, Guangzhou. Then sixth largest city, Chongqing. And there are those strongly built towers just jumping into our eyes. So this is very, very much first rate. Ja tuo kuva todella nuo vertikaaliset, voimakkaat, pilarimaiset rakennukset, niin ensimmäisen säteen ilmenemistä. But then there are also huge amount of abandoned villages, and this is old fishing village which is now getting under the nature. Ja tässä on hylätty kylä, ja niitä on todella paljon tällaisia hylättyjä kyliä, ja luonto sitten ottaa sen hoiviinsa. And again, look at this huge building. This is the Great Hall of the People, where the National People's Congress is a meeting. Ja kansalaisten suuri sali, johon kokoontuu kansallinen kongressi. This is in Zhongnanhai, headquarters of the Chinese government and Communist Party of China. Zhongnanhai, Kiinan hallituksen ja Kiinan kommunistisen puolueen päämaja. But this is more this kind of Asian effect, traditional effect, where the roofs are turned upwards like they are like boats, ja nuo venemäiset aasialaiset katot. But this is now the headquarters of the oil company Sinopec, which is the largest in China and the world third largest company. Ja tässä on Sinopecin öljyyhtiön pääkonttori Pekingissä, joka on maailman kolmanneksi suurin yritys, mutta Kiinan suurin. And again, look at this monumental, huge building. Ja tuo monumentaalinen suuri rakennus. But this is something interesting. This is headquarters of Alibaba Group in Hangzhou. Alibaba is the world's largest retail and e-commerce company, and also one of the largest internet and AL companies. Alibaba-ryhmän pääkonttori Hangzhoussa. Alibaba on maailman suurin vähittäiskaupan ja verkkokaupan yritys, yksi suurimmista internet- ja AL-yrityksistä. Very interesting architecture. Hyvin mielenkiintoinen arkkitehtuuriltaan, and I think this is reflecting very much the third ray. Ja tuo enemmänkin kuvaa tuota kolmatta sädettä. And here is the famous Huawei in Shenzhen.
tämä Shenzhenissä oleva Huawein pääkonttori, which is the world's largest telecoms equipment maker, joka on suurin televiestintälaitteiden valmistaja maailmassa, and the second largest manufacturer of smartphones in the world, ja toiseksi suurin älypuhelimien valmistaja maailmassa, niin you have been seeing that how it has been in the news because it is accused of spying, ja yhtiötä syytetään vakoilusta, kuten olette kuulleet. And this is one of the first Chinese space ports, ja tämä on yksi Kiinan ensimmäisistä avaruuskeskuksista. China is very strongly launching into the space, ja Kiinahan nyt rynnii avaruuteen. And is one of those who is seriously planning the trip to Mars, ja on yksi niistä maista, joka aivan vakavissaan suunnittelee Marsiin lentoja. Here it is. I couldn't get that image for you, but this is 1997, and this is telling about the internet penetration rates in China regions. Ja tämä kertoo niin Kiinan alueella olevia, minkä verran on internetin levinneisyys. Or this is in the whole Eastern Asia. And this violet color is that nothing. But now it is there, if I could have been getting it, the more greener it would have gone, the more and more it is covered, and it is really covering the whole China at the moment. So it is totally green, so meaning that almost every single member is having mobiles and internet connection. Ja kertoo siis, että melkein kaikilla kansalaisilla on joko kännykkä tai internetti. But then when we are talking about the energy, just think 1.4 billion people has to be taken care of, and there has to be produced electricity. Ajattelemme 1,4 miljardia ja kaikkien täytyy saada itselleen sähköä. This is again, of course, the largest hydroelectric dam in the world. Ja tämä tietysti on maailman suurin pato. And just few years ago, China and Russia signed $4 billion gas deal. Ja vasta muutama vuosi sitten Kiina ja Venäjä ovat tehneet kaasusopimuksen for the next 30 years, seuraavaksi 30 vuodeksi. China is now starting very strongly to use the wind turbines, ja Kiina alkaa todellakin rynnimällä käyttää noita tuulimyllyjä for generating gas. And then something interesting, highest bridges in the world. This is the highest bridge in the world, Duke Bridge. Ja tämä on maailman korkein tuo silta maailmassa. And this is the longest sea crossing and longest fixed link on Earth. Ja tämä on taas pisin meren ylitys ja pisin kiinteä yhteys maan päällä. So China is really having those greatest and largest and biggest things. Ja Kiinalla on näitä suurimpia ja voimallisempia paikkoja. And this is port of Shanghai, Deepwater Harbor, Shanghain syväsatama, in Yanghan Island. And that is the world's busiest
container port. Ja tämä on taas maailman vilkkain konttisatama. Well, this is Beijing Capital International Airport. Ja nyt on Pekingin pääkaupungin kansainvälinen lentokenttä. Which is the, again, guess what? Second largest airport terminal in the world. Ja tämä on sitten maailman toiseksi suurin lentokenttäterminaali maailmassa. I don't know what is the largest. En todellakaan tiedä mikä on suurin. I tried to ponder on that, but I am not even suggesting. I have few things in my mind, but that has to be checked. But then, again, the fastest train service measured by peak operational speed is the Shanghai Maglev train, and this is enormous. It can reach 431 kilometers per hour, 268 miles per hour. Nopein junayhteys huippunopeudella mitattuna Shanghai Maglev-juna, joka voi nousta 431 kilometriin tunnissa, aivan uskomaton. Then there are between Chinese, Russia and Mongolia, which are having this kind of meetings, and they are working cooperative agreements, ja niillä on tällaisia yhteistoiminnallisia sopimuksia. And this is the aircraft carrier, which is the one of the first ones, aircraft carriers of China. But now then we go into the protests. Nyt menemme näihin protesteihin. There are many protests in China. Kiinassa on jatkuvasti protesteja. And this is for the Nobel Peace Prize, Liu Xiaobo. Protest, a candlelight protest, which is actually very beautiful habit. Ja tämä on hyvin kaunis tämmöinen kynttiläprotesti. That is typical for China, the candlelight vigil in Hong Kong, Tiananmen Square protest, Tianan ihmisten puolesta oleva protesti, taas tuo kynttiläprotesti. I could have been taking these images. This is modern time what is happening, but I just cannot. And you have heard about these Hong Kong protests. Ja olette kuulleet tuosta Hong Kongin protesteista, where hundreds and thousands, millions people now are protesting. So it will have an effect when this kind of mass of people are moving. And this is the interesting thing. This is the Chinese writing in gunpowder, which comes 1000 before Christ, ja tuo tulee 1000 vuotta ennen, jolloin käytettiin ruutia kirjoitusvälineenä. So China has many languages, ethnic groups and linguistic groups, and there you see that these different colors are like main of those groups. 55, it is said, on 55 erilaista kieliryhmää. So now I am a little bit hurrying up. Now you are seeing just really beautiful images of the school children. Chinese students are rated the most intelligent students in the world. Ja Kiinan oppilaita on puhuttu, että ne ovat maailman viisaimpia. So education is compulsory for all people for 9 years.
Eli 9 vuotta on opetus pakollista. And just look these faces of China. Here they are a little bit more serious, but I was really amazed when I was collecting these that how happy faces I was finding. And literacy is so high than 96.7%. So only some old people cannot read in rural places. Ainoastaan maaseudulla jotkut vanhat ihmiset eivät pysty lukemaan, eli 96.7% koko Kiinan kansa on lukutaitoista. This is absolutely worth all respect. Ja tämä on todellakin syytä niin sitä kunnioittaa. And you know that the Chinese students are spread all over the world. Kiinalaisia oppilaita on ympäri maapalloa. And there is something about the Chinese character, certainly coming from the first grade, that they are persistent people. They very much finalize their tasks. He hyvin lopettavat työnsä, minkä aloittavat. Eli se varmasti tulee tuosta ensimmäisestä säteestä. This is Peking University, which is one of the top-ranked universities in China. Ja tämä on Pekingin yliopistosta, joka on Kiinan parhaimpia yliopistoja. But there is also this that educated young people are then fleeing also in great numbers from China. Mutta myöskin nuo oppilaat sitten karkaavat tai lähtevät Kiinasta. Now, dearest friends, I'm going to just show you faces of Chinese people and just look them and try to somehow go deeper within. Ja yrittäkää näiden kuvien kautta mennä nyt vähän syvemmälle. So the state is atheist. Kiinan valtio on ateistinen, but it prohibits party members from practicing religion while in office. Eli puolueen jäsenet eivät saa virassaan ollessa harjoittaa uskontoa. So 73% Chinese people are non-religious, 16% Buddhist and 7 others, and 2 Christians. Ja Kiinassa on 73 ei-uskontoon kuuluvaa, 16% buddhalaisia ja 7% muita ja 2 kristittyjä. I think that you can see through these faces that there's something about the control of oneself. Jotenkin tulee sellainen olo, että he pystyvät kontrolloimaan. And this, because of that this joy can be then born.
These few coming ones are just adorable. Nämä muutamat kuvat ovat aivan uskomattoman ihania. But the motto for national motto is serve the people. Ja tuo on kansallinen motto. Palvele ihmisiä tai kanssa kulkijoitasi. Now we have more younger people ja nyt enemmän nuoria. And there you see something about this effect of the Communist Party. But then there is just this kind of happy, very natural people ja hyvin luonnollisia ihmisiä. And whatever event it is, you can be sure that there are hundreds and thousands of people, not only few thousands or few hundreds. Mitä tahansa tapahtumia on, niin siellä on aina satoja tuhansia ihmisiä liikkeellä. And the birth rate is very high. You remember that during Mao Zedong there was the policy of the only one child per family, and that's why millions of girls were killed. Miljoonia tyttölapsia tapettiin Mao Zedongin aikana, kun oli tuo laki, että vain yksi lapsi per perhe. And that's why it was looked at the boy is better than a girl. And there are also millions of girls in orphans. Ja miljoonia tyttöjä on noissa orpokodeissa in very horrible conditions. That is one of the problems. But then was something what I have never heard. I don't know, have you heard some kind of knowledge that that hurt feeling Chinese people? I don't know, because I don't know Chinese people, only few, and I have never asked that. But if you are, I could think that if you need to suppress a lot of your emotions, it could be also that it has to bring the second ray. Jos joutuu tunteitaan paljon painamaan alas, niin silloin tulee varmasti myöskin toisen säteen vastavuoroisuus. Ja here we have from festivals some images, ja nyt eri juhlista kuvia. So when you think about this, the Chinese horoscope is different, and it's somewhere here. I think the new year has started already, but it's not along what we have, the new year. But these costumes are just wonderful, and you see all the time red is very strong color, and in that sense it really indicates the first ray. And every year when there is the new year, there are very great celebrations.
joka vuosi, kun uusi vuosi tulee, uusi energia, niin on hyvin paljon näitä juhlia. I should have been taking a photo of the Chinese dragon, so remember that Chinese dragon. You see dragons everywhere. Unohdin ottaa kuvan Kiinan lohikäärmeistä, mutta näitä lohikäärmeitä on joka paikassa, niin muistakaamme se. And this all symbolism related to Feng Shui and horoscopes, ja tuo usko ja symboliikka horoskooppeihin, Feng Shuihin. And that we have to remember, the opera of Peking. Ja tämä meidän täytyy muistaa, Pekingin opera. And again this is from the opera of Journey to the West, ja tämä on Matkalla länteen operasta. And then again you will see traditional and also religious, spiritual dressing, and now from the place that you can actually order those kinds of dressings. And Kung Fu Che is on the left. And these spiritual leaders, Confucius, imagined. And we must remember now also the Jackie Chan, which is famous also here in the West, who is the extraordinary talented in Kung Fu actor, who is doing his own parts without having those dangerous places any other to play himself. Ja hän näyttelee siis omaa osuuttaan aina näissä filmeissä. And when we talk about China, we have to remember martial arts, and there are so many directions of martial arts. We cannot go into all of them, but just to remember that how the control of the mind is cultivated and trained. Ja näissä itsepuolustusjärjestelmissä Kiinassa mielenhallinta on se tärkein. So Tai Chi and then Kung Fu, which is so famous, every one of you know it. And there you see the master there behind, looking how the those masters in training are rehearsing. And it is said that when you conquer those skills, you are working with the elemental forces, and you can actually win the powers of those forces. Ja tässä opiskellaan erilaisia energioita ja elementaaleja, ja sanotaan, että voi voittaa elementaalivoimat, kun on hyvin pitkällä noissa taidoissa. Then let us remember, this is very interesting game, which is abstract strategy board game for 2 players. Tämä on abstrakti strategia pelilauta 2 pelaajalle. And this comes from 2,500 years ago. Eli se keksittiin yli 2500 vuotta sitten. Then let us remember Feng Shui
which is very common, and that's why Chinese people have all kinds of symbolism in their house in order to make the energies, qi energies, which are pouring in better. Ja Feng Shuissahan yritetään näitä energioita ohjata niin, että tuo qi-energia kulkee vapaasti. And Chinese medicine is the same way, how in acupuncture points you are stimulating and opening these inner energy channels in the body. Ja muistakaamme, että akupunktio on yksi Kiinan lääketieteessä, jolla noita energialinjoja avataan. And this is some images from the marketplaces of the Chinese medicines. Ja tuossa näitä kiinalaisia lääkkeitä niin noilla, mitä myydään sitten toreilla. And again to these what to remember, let us remember this again, very interesting architecturally. This is Beijing's National Stadium. Ja tässä näette Pekingin kansallisstadionin. But of course we have to remember the Temple of Heaven Square. Täytyy muistaa taivaan temppelin aukio. And think about again this first ray, how it is producing that kind of square which is dedicated to heaven. So it is symbolizing the interaction between heaven and mankind, even though there is no religion. Ja tämä temppeliaukion kirkko kuvaa ihmiskunnan ja taivaan vuorovaikutusta. It is one of the UNESCO's World Heritage Sites. Ja se on yksi maailman perintökohteista, Unescon perintökohteista. Then there are ancient towns, many of those, vanhoja kaupunkia, muinaisia kaupunkia. And China is famous of their gardens. This kind of feng shui gardens, the gardens of silence, tällaisia feng shui puutarhoja ja hiljaisuuden puutarhoja. Kiina on siis kuuluisa puutarhoistaan. Of course we have to remember the Great Wall of China. Ja täytyy meidän muistaa tuo suuri Kiinan muuri, coming from the dates of Ming Dynasty, jotka tulevat Ming-dynastian ajoista. And it is thousands of kilometers long. Se on tuhansia kilometriä pitkä. I just don't remember how long it was. En nyt vain muista kuinka pitkä se oli. And this now something about the landscape, which is impossibility to bring forth for us. So there are these amazing mysterious mountainous areas and desert areas as said, but then very, very greeny places, lots of little lakes, paljon pieniä järviä ja näitä tämmöisiä vihreitä alueita, lots of amazing mountains, this kind of older mountains as well. I think when we look these, they are absolutely calling us for meditation. Kun katsomme näitä, niin ne todellakin kutsuvat meitä mietiskelemään. And then also the gods of the mountains ja näitä vuorien jumalia. These are avatar mountains. Nämä ovat avatara vuoria. And again, how it is possible that the mountains are coming to be shaped like this? Kuinka vuorista tulee tämän muotoisia? Of course we see pillars
formed by the wind here and there on Earth, but this is very amazing place in China. Mutta nämä ovat todella ihmeellisiä Kiinan paikkoja. And we remember also these bonsai trees, which are artificially made trees, like in small miniature form, the bigger tree. Ja tuo bonsaihan tehdään, että se typistetään tuo puu, että se pysyy pienenä, mutta näyttää puulta. So this was the last one of these mountainous areas, and then the last one I have now only one image of the nature and the animals, because this is so large already. And this is this giant panda, China's most famous endangered and endemic species. Ja tuo on siis Kiinan suuri panda, joka on kaikista uhanalaisin ja Kiinan erityinen laji. We just got 2 panda bears in our zoo here in Finland, and it was quite a process to follow how the government of China is guarding this, that they are not just giving their pandas wherever. They come with their delegations to check several times. Nämä delegaatiot tulevat tarkistamaan monta kertaa. Very, very deep and detailed contract has to be made between the country and China. And then there are many steps how the panda is then released and how they are also all the time checking. So we now have 2 pandas here in Finland, and we are proud about that we were actually looked being fitting for having panda. And that belongs to the program of trying to save the world pandas. Ja tämä kuuluu siihen maailman tuohon projektiin, jossa pyritään pandoja suojelemaan, että me saimme tänne Suomeen, ja kuten varmasti muistatte sen prosessin. But then now we have these problems. We go into the problems of China. And we have these unsatisfied students in all over, not only in Hong Kong. Elikkä tuo oppilaiden ja opiskelijoiden tyytymättömyys. And it has to be that new waves and energies are pouring to which these new students are responding. But just look about the amount of people. Ja nyt katsotaan tässä nyt vain tuota ihmismäärää. So in China there are masses moving. Ja Kiinassa nyt liikkuu massat. So let us start from this, that let us bring forth and call forth the balancing energies of soul. Let us invoke in our own words now the soul to descend into this heated up emotions. Kutsukaamme nyt sielua näihin ärsyntyneisiin tunteisiin, tunnekehoon. The anger, emotional body of the
young people. Ja me voimme pitää pienen hetken that we are invoking the soul for the young people to see the vision and strongly moving in harmony towards the goal. Ja kutsumme sielua, että asiat tapahtuvat harmonisesti. And see the Christ in the heart of this process. Ja näe Kristus tämän prosessin sydämessä. Overpopulation, great problem of China. Ylikansottuminen, yksi suurimmista ongelmista Kiinassa, and also this unbalanced birth control ja myös tuo epäharmoninen syntyvyyden säännöstely, that there are really less girls in China than boys or women, less than men. Very big problem in rural places ja maaseudulla erityisen vaikea asia, kun siellä ei ole naisia yhtä paljon kuin miehiä. Creates a lot of frustration ja ilmentää hyvin paljon turhautumista. So we call help to this problem. And to that, China pays a heavy karma. Tuolle asialle Kiina joutuu kantamaan syvää karmaa. And we see the Christ in this process, the Christ consciousness pouring in. We call help for this problem of abuse. Me kutsumme apua tuohon hyväksikäyttöön, very widespread civil rights violations, hyvin laajaan levinneeseen ihmisoikeuksien loukkaamiseen, such as detention without trial, kuten pidätykset ilman oikeudenkäyntiä, forced abortions, pakkoabortit, forced confessions, pakkotunnustukset, torture, kidutus, restrictions of fundamental rights, perusoikeuksien loukkaukset, excessive use of the death penalty ja kuolemanrangaistusten suuri käyttö.
we bring forth the Christ consciousness to these problems. Kutsumme Kristustietoisuutta näihin ongelmiin. And now the problem of air. There is so much, as we were looking at so much people, so many people, and that's why the air is violated. Clean air is violated every day, everywhere. Ja puhdasta ilmaa loukataan kaikin tavoin, kaikkialla. So we will call upon the gaseous devas to come and clean, tulemaan ja puhdistamaan the air. And we see the Christ force pouring in and opening the pure air channels. Näemme Kristuksen läsnäolon, joka aukaisee puhtaita ilmanlinjoja. There are vocational education and training centers aimed at changing the political thinking of detainers, their identities and their religious beliefs. On tällaisia uudelleenkoulutuskeskuksia, jonka tarkoitus on muuttaa poliittista ajattelua, identiteettiä ja uskonnollista suuntautumista. Let us call for those places help. And we call the Christ. Kutsumme Kristusta and we visualize him in the center of those places, bringing more understanding. Ja näemme Kristuksen näissä paikoissa tuoden enemmän ymmärrystä. And this problem of coronavirus ja nyt tämä koronavirusongelma. And World Health Organization has been declaring global emergency. So it has been now declared. Ja WHO on julistanut maailmanlaajuisen globaalisen hätätilan. And the reason is that it is spreading itself so quickly. Se laajenee niin nopeasti. So you have there on the right
3 days ago, and then in 3 days, only in China, 508,000 new cases were coming. Tuo virus leviää todella nopeasti, eli 3 päivässä melkein 6,000 uutta tapausta tuli. It is not in that sense so death-bringing virus, but it is so aggressive and so rapid that it is creating all kinds of new forms, and that's why it is dangerous. Se on niin aggressiivinen tämä virus, ja tuo koko ajan uusia muotoja, että sen tähden se on vaarallinen. Se ei itse asiassa ole niin vaarallinen tuo viruksena. So let us now invoke for China help. Ja nyt kutsumme Kiinalle apua. And we can concentrate to Wuhan, which is closed city. Tuolle Wuhan alueelle me pyydämme apua, tuo Wuhan, joka on suljettu. And let us visualize now the Christ. And his angels, healing angels, pouring in and in relation to this, just call help, and we call upon those angels and Xiti, the department of Xiti, to step in and bring help now to humanity, their wisdom. Thus they are knowing and seeing within how in etheric level we have to function. Kaikkia niitä Xitin voimia, jotka tietävät eteerisen kentän ja kuinka tulisi toimia. In everywhere on this planet, and work through your own country now. Ja nyt toimimme Suomen kautta. Meillä on täällä kanssa näitä tapauksia. So me käännymme kohti sisäisiä voimia kutsumaan nyt apua ihmiskunnalle ja meidän Suomen maalle. So we align with Confucius and his wisdom, who may now direct the nation of China. Ja nyt Kiinan kansaa pyydämme Confuciuksen tuomaan apua.
He was emphasizing personal and governmental morality. Hän korosti henkilökohtaista ja hallituksen moraalia, correctness of social relationships, sosiaalisten suhteiden oikeellisuutta, justice, oikeudenmukaisuutta, kindness, ystävällisyyttä, and sincerity, ja vilpittömyyttä. And with his energy and his light, let us align with the rising sun in horizon. Ja nyt hänen valonsa voimalla nähkäämme valo nousevan horisontista. And its rays pouring, ja sen säteet säteilevät ulos. And the whole group is emerged with these rays. Ja koko ryhmä sulautuu näihin säteisiin. So that the group becomes the clear lens for this pouring out light. And let us remember that it is Taurus, which is the soul sign of China, the revealer of light. Ja näemme, että tuo härkä, joka on sielun merkki, niin tuo valo, joka säteilee nyt ryhmän kautta, tuon sielun valon. Mantra of unification. The sun so men are one, and I am one with them. I seek to love, not hate. I seek to serve and not exact your service. I seek to heal, not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul control the outer form and life and all events, and bring to light the love that underlies the happenings of the time. Let vision come and insight. Let the future stand revealed. Let inner union demonstrate and outer cleavages be gone. Let love prevail. Let all men love. Visualize the Christ in the heart of China. Näe nyt Kristus Kiinan sydämessä. And in the heart of every country, ja jokaisen maan sydämessä. So that it lights the light in every country, that everyone sees that light. Niin, että se sytyttää valon joka maassa, niin että jokainen näkee tuon valon. And that the sacred planet Earth is on its way, ja tuo pyhä planeetta on nyt syntymässä.
dearest friends, thank you very much. Rakkaat ystävät, kiitämme teitä syvästi. This was one of the longest ones. Ja tämä oli yksi pisimmistä, mitä meillä on ollut. But China is so huge. We cannot help that. Kiina on kuitenkin niin suuri, emme voi sille tehdä mitään. So we will have our thoughts with China and our thoughts with now this rampant virus. Ja meidän ajatuksemme on tuon villinä olevan viruksen estämiseksi. So let us be aligned strongly. And tomorrow we will continue at the same time, and then we are invoking money for the hierarchical purposes. Ja huomenna meillä on sitten tuo mietiskely, jossa kutsumme rahaa hierarkisiin tarkoituksiin. So welcome. And do we have today in the evening any webinar? Okay, we don't have any public webinars tonight. So, beautiful, beautiful night for everybody, blessed night. Those who are having the night, and for Europe, very good morning and beautiful Saturday to everybody. Hear you again tomorrow. Namaste. My tree